Yksi helppo tapa välttää ylimääräistä stressiä elämässä on se, että tekee Soketsu Ikebanan perusnakere-asetelmat suosiolla suoraan tällaiseen suoran pötkön muotoiseen keramiseen maljakkoon. Tai sitten se maljakka voi olla myös sellainen ylöspäin kapeneva. Mutta tämmöinen ylöspäin levenevä lasiastia on todella haasteellinen ja siinä kyllä sitten hermot menee. Katso video loppuun, niin ymmärrät miksi. Mulla on tänään käytössä tällaisia forsyttian oksia, joten maksimipituus oli semmoinen 30-35 senttimetriä. Eli tähän maljakkoon nähden aivan liian lyhyitä. Siksi mä kokeilen tehdä tähän pieneen lasiastiaan, joka on myös aivan eri muotoinen kuin tuo keraminen. Tää levenee voimakkaasti tästä yläosasta. Eli just päinvastainen, mitä me suositaan. Ja toivotaan, että nagere-astia olisi suora, tai sitten aavistuksen verran kapeneva ylöspäin. En pysty tekemään tänne ristikkotukea. En pysty laittamaan myös oksaa pystytueksi, koska se näkyisi täältä ja näyttäisi pahalta. Teen variaatio 4 slanting style nageren. Sinoksa olisi tässä. Jos mä laittaisin sen aivan pystysuoraan, niin se olisi 0 astetta se kulma, mutta me halutaan se nyt kallistettuna 45 astetta kohti katsojan vasenta hartiaa. Eli näin suurin piirtein. Mä oon jo sen leikannut vinoon, noin 0 astetta, 45 ehkä. Sitten hikae. Hikae pitäisi näyttää siltä, että se on noin puolet tuon sinoksan pituudesta tai aavistuksen verran lyhyempi. Ja sen täytyisi kallistua 75 astetta kohti katsojan oikeaa hartiaa. Nyt tässä tulee ensimmäinen haaste. Koska täällä ei ole mitään pystytukea eikä ristikkotukea, niin tämä oksa nojautuu pelkästään astian seiniin. Ja koska tämä levenee, tämä astia voimakkaasti ylöspäin, niin se ei saa tukea täältä oikein mistään. On vaikea saada se pysymään niin, että näyttäisi siltä, että se kuitenkin on selkeästi matalammalla kuin sinoksa. Jotta mä saisin sen mitenkään pysymään, mun on pakko laittaa sitä vähän tonne kapeampaan osaan. Ja silloinhan näyttää, että se on samassa kulmassa kuin sin. Mä yritän taivutella, että se taipuisi tästä astian suun kohdalta alaspäin. Ei se onnistu, se on siinä. Ups. Ja taaskin on hyvin vaikea saada pysymään täällä mitään, kun tuo levenee tuo astian yläosa. Tässä vaiheessa laitan vähän fyllinkiä, koska näissä ei ole yhtään oksia, eikä neilikoissa myöskään ole yhtään, lehtiä, jotka tois asetelmaan vähän täytettä. Haluan laittaa tähän jotakin, joka menee vähän tonne astian reunan alapuolelle. Yksi pikkuoksa menemään tänne taaksepäin. Mun täytyy taivutella myös tätä neikan oksaa voimakkaasti, koska mä joudun työtämään sitä jonkun verran tänne alaspäin. Jos mulla olisi tässä ylhäällä joku tukkisysteemi, niin se voisi tulla hyvin tähän yläreunaan nojaamaan. Ja silloin siihen tulisi oikea kulma. Mutta nyt siinä ei ole mitään tukea, niin mun täytyy työntää se varsi tonne alas ja sitten taivutella sitä oksaa. Noin. Sitten mä laitan toisen vielä.
Ja sehän katkesi. Mutta kun tää on näin pikkuriikkinen tää majakko, niin voisinko mä laittaa sen ihan noin. No, laitetaan tällä kertaa. Nyt kun mä käännän tätä, niin täytyisi näyttää siltä, että Shin ja Hikai on selkeästi eri kulmissa. Tästä ainakaan ei näytä sille. Jos mulla olisi siellä tuki, niin mä olisin saanut ne eri kulmiin. Eli selkeästi vaikuttaa siltä, että Nagare-asetelmat on alun perinkin suunniteltu sellaiseen suoraan mallisiin maljakoihin tai sitten sellaisiin, jotka kapenee yläosastaan, ei tällaisiin. Ja sitten lasimaljakkaa, joo, voi käyttää periaatteessa, mutta sitten täytyy ajatella myös sitä, että miltä näyttää tämä osa täällä, missä ne oksat on. Ja tässä on jo nyt roskaa ja mä en saa sitä roskaa millään tuolta nyt pois.